Tervetuloa tähän Luonnonfilosofian seuran järjestämään tiistai-illan luentotilaisuuteen. Tänään meillä puhuu allekirjoittanut Tarkko Oksola aiheesta kategoria-ajattelu, filosofia ja luonto. Abstrakti. Esityksessä tarkastellaan kategorisen ajattelun perusteita kohdistettuna luontoon. Ensin on esitetty historiallisia näkemyksiä ja käsityksiä kategorioista, jotka ovat rationaalisen ajattelun edellyttämiä maailman jäsenyksen perusteita. Toiseksi on tarkasteltu ajattelun, tieteen ja filosofian perustuvia luokituksia. Kolmanneksi on pohdittu esimerkkien valossa luonnon tutkimuksen riippuvuutta kategorioista. Luonto on syntymänsä jälkeen kehittynyt epäorgaanisesta sisältämään orgaanisen tason ja ihmisen kulttuurin yliorgaanisena asiana. Tällöin keskeiseksi filosofiseksi kysymykseksi nousee luonnon ja ihmisen suhde. Ongelma on ekologinen, esteettinen ja eettinen ja siten hallittavissa viime kädessä kategorisen etiikan avulla. Tavoitteena on ihmisen tuntemassa, hallitsemassa ja kehittämässä maailmassa eli antropokosmoksessa saavuttaa ekolokokulttuurinen symbioosi eli lyhyesti symbioability-dynamiikka. Lopuksi käsitellään sitä, kuinka kategorinen ajattelu yhdistää inhimillisen ajattelun alkujuuret luoden perustan kaikelle ymmärrykselle, unifikaatiolle ja konsilienssille. Nyt kategorista ajattelua täytyy yhdistää rationaaliseen ajatteluun ja sen lähtökohtia ovat klassisen antiikin ajalta Aristoteleen 384-322 ennen Kristusta ajattelu ja jälkeen jääneet tutkimukset. Toinen merkkitapaus on 2100 vuotta myöhemmin Immanuel Kantin filosofia. Kant syntyi 1724 ja kuoli 1804. Hänkin käsitteli näitä asioita nimenomaan rationalismiin liittyen puhtaan järjen kritiikissä vuosina 1781 ja 1787. Aristoteles lähestyy asioita yhdessä logiikan kanssa, kategorioita yhdessä logiikan kanssa, ja hänen molemmat olivat välineitä, ajattelun välineitä. Sitten kategoriat tavallaan täydentää tätä perustavaa logiikkaa, liittää sen normaaliin arkisempaan ajatteluun antamalla sisältöjä sitten näiden kategoristen jäsentelyjen avulla logiikan käsiteltäviksi. Aristoteleen kategorioita on yritetty ymmärtää myöhemmin siten, että ne liittyvät keskeisiin kysymyksiin, joita on sitten dialogissa kysymys-vastausdialogissa. Sitten esimerkiksi substanssin käsite vastaa kysymyksiin mikä ja ajan ja avaruuden kategoriat kysymyksiin missä ja milloin. Vaikka kategoriat pyrkivät olemaan ajattelusta ja kielestä riippumattomia tällaisia abstraktioita, niin myöskin Kant lähestyi asioita kielestä käsin ja ajatteli, että hän voi muodostaa ensin jäsennyksen sille, minkälaisia empiirisiä arvostelmia todellisuudesta esitetään, ja sitten nämä kategoriat pyritään jäsentämään niin, että ne heijastavat tätä samaa asiaa ryhmään.
kun kategorioita voidaan esittää listoina tai sitten eräänlaisina käsitejärjestelminä, ja Aristoteles luettelee vain 10 kategoriaa, ja sitten sen jälkeen oppeja jäsentämisen perusteista, mutta nämä 10 kategoriaa ovat vain luettelo, ja voidaan nyt ajatella, että ne alkaa ehkä tärkeimmästä päästä. Hän mainitsee ensin sellaiset kategoriat kuin substanssi, määrä, laatu ja suhde. Nämä ovat aika selviä ja vallan kiistattomiakin. Voidaan ajatella niin, että jos me oletamme, ja täytyy olettaa, että on jotain substanssia, josta esitetään väitteitä, niin silloin määrän käsitteen avulla voidaan erottaa yksilöitä, yksiköitä ja sitten näiden joukkoja tai kokonaisuuksia. Ja sitten ominaisuudet liittyvät taas suorastaan jo tähän ideaan niin, että tietyllä yksilöllä on tietty joukko ominaisuuksia, jotka voidaan eritellä tämän yksilön kuvaamiseksi, tai sitten niin päin, että tiettyä ominaisuutta esitetään luettelemalla ne yksilöt, joilla on tämä ominaisuus. Tämä on niin kuin tavallaan sama menetelmä, millä tekoälyä opetetaan. Sitten tämän ominaisuuden jälkeen on tietysti sitten tämä suhteen käsite, joka on sikäli vähän rikkaampi ja monimutkaisempi, että siinä käsitellään yksilöiden välisiä tai joukkojen välisiä relaatioita, joka on sitten samanlainen konstruktio ajatuksissa kuin tämä yksipaikkainen ominaisuusrelaatio, mutta käsittelee sitten monimutkaisempia asioita. Nämä nyt sanat yksinään eivät paljon kerro, ja koko idea tässä onkin niin, että pitää ajatella näiden asioiden suhdetta, että myöskin kategorioiden suhdetta toisiaan, eikä vaan sitä, että on joku tämmöinen yksinkertainen järjestelmä luuranko asioille. Ja nyt sitten Kant, johon tätä Aristoteleen oppia nyt peilaamme, niin lähtee siitä, että tämä substanssin käsite on vähän ongelmallinen, koska hän ajatteli, että nämä kategoriat koskevat niin kuin mahdollista kognitiivista tietoa asioista pikemminkin kuin asioita sinänsä, ja asioita sinänsä emme tavoita. Ja sitten puhumme ilmiöistä tässä mielessä inhimillisen tiedon kohdalla. Hän ottaa nyt tämän kytkennän todelliseen ja olevaan toista kautta. Hän ottaa sellaisen kategorian kuin modaliteetti eli olemistapa. Ja sen alalajena hän mainitsee välttämätön, mahdollinen ja oleva sekä sitten näitä täydentäviä lisäkäsitteitä. Hän eteneekin nyt sitten tavallaan päinvastaisessa järjestyksessä, vaikka mitään varsinaista järjestystä nyt ei ole annettu, niin hänellä sitten muita kategorioita ovat suhde, laatu ja määrä. Eli tässä hän on täsmälleen samaa mieltä Aristoteleen kanssa, ja hänen kategorioistaan 75% on sitten samoja kuin Aristoteleella, ja toisinpäin sitten hän ei kaikkia Aristoteleen kategorioita niinkään ota käyttöön. Mutta Kant täydentää tätä asiaa ratkaisevalla tavalla niin, että hän esittää peruskategoriat 4 kappaletta ja sitten kullekin 3 alakohtaa, eli siis kaikkia 4 plus 12 eli 16 kategoriaa. Ja niillä sitten aletaan ymmärtämään, mistä on kysymys, niin kuin tuon modaliteetin kohdalla äsken sanoin. Nyt sitten Kantille suhteen käsitteen hän joutuu esittämään niin, että sen alakohtia ovat substanssi- ja aksidenssisuhteet. Eli hän itse asiassa ottaa kuitenkin varkain käyttöön myöskin substanssin käsitteen alakohtana. Ja sitten on kausaalisuhteet, jolloin tämä asia liittyy tavallaan jo aikaan, koska syy-seuraussuhdetta ei voida oikeastaan ajatella ilman aikaa.
Muissa filosofioissa voidaan tietysti puhua edellytys- ja vaikutussuhteista esimerkiksi inhimilliseen toimintaan liittyen. Ja näiden asioiden suhteen selvittäminen on sitten oma ongelmansa. Sitten kolmas suhdetyyppi Kantilla on vuorovaikutussuhteet, mikä sekin herättää sitten mielikuvaa avaruudellisesta kytkennästä ja sitten ajallisesta vuorovaikutuksesta. Senkin täytyy tavallaan olla useimmiten ajallista, koska välitöntä vaikutustahan on vaikea mieltää muuten kuin jossakin teorioissa. Sitten näin ollen, jos vuorovaikutus käsitetään interaktioksi, niin varkain tässä tavallaan joudutaan huomioimaan tämä käsite aktiokin, mistä kohta lisää. Kant sitten jakaa laadun käsitteen vähän niin kuin vihjaten matemaattisen ajattelun suuntaan niin, että hänellä on 3 käsitettä: tosi oleva tai todellisuus, negaatio ja rajoittuma. Ja ominaisuuksia muodostetaan juuri tällä tavalla, että katsotaan mitkä kuuluu tähän ryhmään ja mitkä ei, ja siitä syntyy se rajoittuma, jota se ominaisuus yhdistää. En tiedä, onko Kant ajatellut juuri näin, mutta jotakin yhteyksiä näin saadaan eri ajattelutapojen välille. No, määrän Kant luonnehtii käsitteellä ykseys, moneus, kokonaisuus. Ja tässä päästään juuri kiinni sitten yksilöihin, mahdollisesti erilaisiin moniin yksilöihin ja sitten niistä muodostuviin kokonaisuuksiin. Näitähän sitten voidaan täydentää monilla muilla jäsentelyillä, esimerkiksi ottamalla matemaattisia käsitteitä tähän näihin kaikkiin kohtiin, alkaen tietysti määrän käsitteestä. Että mitään yksiselitteistä kategoriajärjestelmää on tietysti hyvin vaikea esittää ilman näitä taustaoletuksia. Minä puhun mielelläni sitten alikategorioista tai sitten parakategorioista, eli kun tätä systeemiä kehitetään, niin se elää tavallaan. No, Aristoteles olikin tavallaan kaukaa viisas ja luetteli kategorioita lisää, ja niitä olivat aika, paikka ja toiminta. Nämäkin vaikuttaa aika kiistattomilta, ja itse asiassa Kant toteaakin, että aika ja avaruus ovat havainnon kategorioita, siis eräänlaisia edellytyksiä. Ja sitten voitaisiin kyllä tässä mainita, että ne ovat myöskin ajattelun edellytyksiä ja toiminnan edellytyksiä. Ja sitten ajattelu ja havaintohan ovat jo toimintoja nekin, että ilman toiminnan käsitettä on kyllä hyvin vaikea harrastaa ajattelua. Sitten ne, mitkä nyt eivät kovin suoranaisesti sitten esiinny muilla filosofeilla näin painotettuna, on Aristoteleen kategoriat aktion vastakohtana passio, eli siis toiminnan kohteena oleminen, joka on tämmöinen abstraktio sekin. No nyt sitten toiminnan ymmärtämiseksi täytyy ajatella, että toiminta muodostuu niin, että siinä on tekijä, sitten se toiminta tai teko ja sitten sen kohde. No, teko puolestaan on ymmärrettävissä vain silloin, kun sillä on joku tavoite, sitten se suoritus ja sitten tulos. Eli ilman apukategorioita on kyllä hyvin vaikea puhua esimerkiksi toiminnasta. Sitten aika mielenkiintoinen kysymys sikäli, että kun havainto kuitenkin on aika tärkeä kaikessa, niin miksi havaintoa ei sitten ole mainittu nimenomaisena kategoriana? Ja havainto tosiaan siinähän on havaitsija, havaitsemistoiminta, sen kohde ja sitten vielä havaitsemisavulla tavoitteita, suorituksia ja tuloksia. Itse olen tätä asiaa miettinyt sillä tavalla, että kun Aristoteella oli tämä passio-käsite, joka on
kaksiselitteinen, merkitsee myöskin kärsimystä. Niin me voitaisiin ajatella, että meillä on havaintoa, jota voitaisiin kutsua yleisemmin kokemukseksi, että kokemus olisi varsinainen kategoria ja silloin kun se muuttuu elävän olennon elämyksiksi, niin silloin elävä olento voi käsittää, että hänellä on kärsimystä tai onnellisuuden tila tai nautinto. Nyt sitten meillä on aikamoinen paketti jo näitä kategorioita käytössä ja sitten vähän jäsennyksiäkin. Tämä todellisuus ja substanssin ongelma, niin mikä tähän liittyy, niin menee kyllä ajattelemaan, että esimerkiksi asioiden tilakuvaus ja tällaiset asiat voisivat olla hyvinkin tärkeitä, että joko tila tai sitten situaatio eli tilanne olisi tällainen perusasia, jonka kautta me maailmaa hahmotamme. Nyt Aristoteleella oli sitten vielä tämmöisiä apukategorioita tai lisäkategorioita niin kuin asento. Ja asentohan voidaan ymmärtää niin, että avaruudessa jossakin jollakin objektilla on paikka, niin sillä on sitten myöskin asento epäolennaisena asiana ja sitten mahdollisesti mittakaava tai tilavuuskin, mutta ne on aika vaikeita sitten ratkaista, että mitkä on oleellisia, mitkä epäoleellisia. Ja tästä asennon kategoriasta noista luopuisia tavallaan sisältyy myöskin tähän tilakuvaukseen kategoriaan, sillä jos me kuvaamme jonkun olion tilaa, niin se asentohan tulee siinä kuvattua. Se on rajoittunut asia tästä kysymyksestä. Ja sitten tämä omistamisen kategoria, että jollakin on jotain. Se on jännä, koska se on aika pitkälti kieliopillinen. Kieliopin perusasiahan on ottaa oleminen ja se, että jollakin on. Sehän on kaiken kieliopillisen opetuksen perusasioita kreikan kieliopista alkaen. Nyt tämä, että jollakin on jotakin, niin sehän on tavallaan vain suhde niin, että joku subjekti omistaa jonkun objektin ja hän voi sen hankkia laillisesti toimimalla ja tekemällä työtä niin, että hänellä on nämä omistamansa asiat. Sen kategoria opit tarjosivat lähtökohdan Aristoteleen koulukunnalle, joka kehitteli näitä kategorioita siinä tarkoituksessa, että niitä sovellettaisiin luontoon ja maailmaan ja filosofointiin. Tällaisia varhaisia esimerkkejä oli sitten jäsennykset, joissa jäsennettiin muun muassa kivilajeja, sitten jäsennettiin kasveja ja eläimiä ja biologiaa kehitettiin tältä osin ja monia muita tieteenaloja. Sitten keskiaika kunnostautui tässä erikoisesti perustamalla ajatuksiaan tähän siis yksilökäsitteen ja yleiskäsitteen vastakkaisuuteen, mikä taas on taustalla tässä aristoteellisessa luokkalogiikassa. Tässä mielessä koko kategoria-ajattelu helposti kytketään myöskin luokitteluajatteluun. Me muodostamme luokkia ja taas uusia luokkia etenemme ajattelussa sitten kohti tarkempaa käsitystä maailmasta. Kategoria-ajattelua voidaan soveltaa ensinnäkin myöskin tietoon. Sen ajattelun tarkoitushan oli yhdistää ontologisia näkökohtia epistemologisiin näkökohtiin. Ja näin voidaan ajatella, että me teemme tämmöisiä jäsennyksiä niin ontologioina, mistä AI-tutkimuksessakin puhutaan nykyään paljon, tai sitten jos taustalla on varmempaa tietoa, niin puhutaan taksonomioista. Ja sitten jos annetaan näille tutkittaville kohteille nimistö, niin puhutaan nomenklatuurista. Tämähän tuli sitten uudella ajalla erityisen tärkeäksi asiaksi
kun valistusajalla Kantin aikana rationalismin hengessä kehitettiin näitä luonnontieteellisiä käsitejärjestelmiä, jossa kunnostautui ruotsalainen Linné tässä kasviluokituksessa, mutta sittenhän samanlaisia tehtiin eläimille. Nykyään on tehty varmaankin sienille ja bakteereille, ja sitten luonnontieteen kannaltahan tärkeää on tietysti tämä, että esitettiin alkuaineiden jaksollinen järjestelmä, joka oli niin viisas, että sillä pystyttiin jopa ennustamaan tiettyjä havaintoja, jotka tultiin tekemään. Ja nyt sitten se tarjoaa perustan kaikille kemian aineiden luokitukselle, kun alkuaineiden pohjalta voidaan tehdä synteettisiä aineita ja ties mitä lääkeaineita, niin näille kaikille on sitten kehitettävä nimet ja jopa latinalaiset rimeet. Ja nyt biologian puolella taas sitten näitä luonnon muotoja ajatellaan soluina ja eliminä ja ekosysteemeinä, mutta sitä ennen on sitten vielä geenitekniikka. Huomattava tieteellinen saavutus on tietysti geenikartan laadinta, joka on tämmöinen asioiden tai jäsentävä kartoitus. No, tässä nyt vaan muutama esimerkki siitä, miten tästä peruskategorioista voidaan siirtyä ajattelun etenemisen myötä konkreettisiin asioihin. Kategoriallinen ajattelu tarkoittaa tavallaan sitä, että me edetään tietystä sovitusta kategorioista eteenpäin ja suunnataan katse kohti maailmaa ja jäsennetään sitten asioita eteenpäin. Mutta kategoria-ajattelu noin lyhyesti ja voi myös tarkoittaa sitä, että ajattelu kohdistuu näihin kategorioihin ja voi korjata niitä, jolloin tässä on sitten feedback-rakenne mukana kuviossa. No, ajattelu tai oikeastaan tiede on nyt tällainen kategorisoinnin erittäin tyypillinen kohde. Siis luonnon kohteiden rinnalla kategorisoidaan sitä, mitä me tiedämme luonnosta tai maailmasta. Sitten tämä alkaa sillä, että kaikki tieteenalat voidaan jäsentää hyvin selväpiirteisesti, puhua sarjasta fysiikka, biologia, sosiologia, kielitiede ja sitten antropologia tai humanismi. Nyt tällainen kategorisointi johtaa tietysti aina vaikeuksiin ja näitä välimuotoja on kovasti pyritty kehittämään. Siis aina kahden tieteenalan väliin on kehitetty joku välitiede ja taas välitiede, kunnes täytyy sitten lopettaa ja ruveta ajattelemaan pikemminkin sitä, että mikä yhdistää kaikkia tieteitä toisiinsa. Tällöin sitten substanssitieteiden, jotka kohdistuu maailmaan, ohella voidaan puhua formaalitieteistä, jotka käsittelee tapaamme tehdä tiedettä. Ja näitä ovat matematiikka, logiikka, informaatioteoria, sitten systeemitiede, tietojen käsittely ja sitten tekoäly. Tässä tosin tapahtunut tällainen tiedon kumuloitumisilmiö, että tekoäly nyt ei ihan samassa mielessä ole tiede kuin nämä muut tieteet, jotka ovat saavuttaneet tietyn vakiintuneen tason, kun niissäkin ongelmana on asettu paljon tieteenharjoittajia ja kehitys on kiivasta ja sen seuraaminen vaikeaa, mutta nyt jos 8 miljardia ihmistä alkaa käyttämään tekoälyä kerralla, niin siitä tulee aika vaikeasti hallittava kokonaisuus ja näin tämmöisen normaaliajattelun keinoin siinä vaan tapahtuu sitten asioita.
ja jäämme jälkeen. Mutta se jää nähtäväksi, kuka hallitsee sitten tekoälyä ja kuka ei. Voiko kommentoida? Joo, ole hyvä. Niin. Tämä symbolinen tekoäly keksittiin 1950-luvulla. Joo. Sitten se perustuu logiikkaan vahvasti ja siinä oli huimia ajatuksia tehdä 5. sukupolven tietokonejärjestelmä 80-90-luvulla. Ja se sitten kaatui tietyllä tavalla, että se siirryttiin sinne konnektionismin puolelle, joka on tämmöinen nykyneuroverkkoja kielimalleja lähellä. Joo. Ja sitten siinä jäi vähän semmoinen tilanne, mutta nyt symbolinen tekoäly logiikkaan perustuva se on nousemassa edelleen. Se täydentää tätä kielimallitekoälyä, joka ei pysty perustelemaan omia saavutuksiaan, niin näillä on semmoinen mielenkiintoinen symbioosi näillä kahdella tekoälymuodolla. No joo, mielenkiintoista ja sikäli hyvää meidän teoriankin kannalta, että logiikka tavallaan täytyy koko ajan kytkeä näihin asioihin, ajattelun perusteisiin. Sitten kategoriallinen ajattelu voi kohdistua myöskin ajatteluun itseensä ja kategorialliseen ajatteluun ja tällaisia ajattelun ihan perusmuotoja, asioiden vertailu, arviointi ja päätöksenteko. Jos niitä osataan, niin osataan myöskin järjestellä asioita, suunnitella asioita ja muotoilla asioita, jolloin nämäkin asiat selvästi liittyvät sitten lukumääriin ja sitten näihin peruskategorioihin sekä sitten aikaan ja avaruudellisuuteen ja tekoihin. Sillä mehän nimenomaan suunnittelemme tekoja ja sitä kautta sitten muita asioita. No, ajattelu on kyllä tavattoman monimutkainen asia ja meillä on vielä muitakin ajattelun muotoja otettava huomioon. Näitä ovat tulkinta, arvostelu ja sitten päättely. Päättelymuotoja on tietysti taas vaikka kuinka monta, että niitäkin voidaan sitten yrittää kategorisoida ja kuvata sisällöksellisesti ja katsoa mikä niille on yhdistäviä tekijöitä. Ajattelu vaatisi sitten tietysti yhtenäistävän teoria, joka sitoo nämä asiat yhteen ja on hyvin vaikea määritellä ajattelua ajattelusta käsin. Ja ajatteluhan meihin on vain sisäinen yhteys, että se ulkopuolinen yhteys on sitten paljon kapeampi. Se mikä ajattelussa oleellista on se, että se on asiasisältöjen käsittelyä. Nämä sisällöthän voivat olla valmisteltuja ja kategoriallisesti jäsenneltyjä. Tämä käsittely tapahtuu aivoprosessien avulla, mutta aivot ovat sitten kytkyksissä ajattelevan henkilön tai subjektin koko kehoon ja muihin elimiin ja sitten mahdollisesti vuorovaikutuksessa toisiin ajattelijoihin. Ja näin ollen ajattelun määrittely muodostuu tavallaan melkein jo mahdottomaksi, jos kaikki pyritään huomioimaan siinä teoriassa. Tähän pitäisi sitten vielä lisätä, että tämä kaikki tapahtuu mielen ohjaamalla tavalla. Eli ajatukset ovat siinä mielessä tekoja, että niitä mieli ohjaa. Ja silloin täytyy ratkaista psykofyysisen korrelaation ongelma. Eli päättää siitä, että ohjaako mieli ajattelua vai sitten aivotoiminnat mieltä. Se on tahtokysymys. Ja teoreettisen riitelyn aihe. Tuo ajattelu on tavallaan ajattelun suuria haasteita. Ja ajattelu on semmoinen asia, että siinä on laadulliset kysymykset nostettavissa esiin. Määrä- ja suhdekysymysten lisäksi. Ja filosofia on nyt esimerkki tavallaan korkealaatuisesta ajattelusta, joka pyrkii
oikeudenmukaiseen, sivistyneeseen ja ihmiselle hyvinvointia tarjoavaan ajatteluun. Filosofioita on sitten luokiteltavissa sen mukaan, mihin ne kohdistuu. Mehän ajattelun avulla kohdistamme mielemme luontoon ja todellisuuteen. Nyt sitten näitä ajattelun kohteita ovat perinteisesti luonto, mieli ja kulttuuri. Mutta tällekin voidaan vaatia sitten täydennyksiä, koska eihän me kulttuuria voida ajatella, jos ei me ensin kohdisteta ajatteluamme ajatteluun, kieleen ja sitten toimintaa, koska ne muodostaa taas uuden kokonaisuuden. No, tästäkään ei tule sitten mitään, jolle ei ymmärretä syvempää ajattelua, eli ihmistä. Täytyy muodostaa uudet kategoriat: ihminen, yhteiskunta ja sivistys, koska se kaikki muodostuu taas kokonaisuudeksi, jotta ymmärretään parasta ajattelua. Ja näin ollen ajattelusta syntyy nyt sitten tällainen jonkinlainen jäsentämällä tehty kuvio, mutta se vaatii täydennyksekseen sitten myöskin kohteiden lisäksi ongelmaryhmiä tai tehtäviä. Ja filosofia on asettanut itselleen tehtäviksi ontologian, epistemologian ja kosmologian, jotka sitten tässä ihan alkupäässä niin luonnonfilosofian kohdalla siis luonto ja kosmologia muodostaa tämmöisen erityisen tärkeän parin. Mutta jos ajatellaan sitten todellisuutta ihmisestä riippumattomana asiana, niin siinä voidaan aika pitkälle ajatella luontoa ihmisestä riippumattomaksi, mutta kosmologian kohdalla voidaan myöskin ajatella, että meillä on antropokosmos, eli ihmisen kanssa vuorovaikutuksessa oleva kosmos. Ja silloin nämä filosofian tehtävistä tulee esiin välittömästi myöskin ekologia, estetiikka ja etiikka. Ja kun etiikasta aletaan puhumaan, niin tarvitaan vielä teoriaa koskien luovaa ja valmistavaa toimintaa, eli poetiikka, sitten rullaava toiminta, eli aktioteoria, ja sitten sosiaalinen toiminta, eli sosiologia. Näistä 9 asiasta taas sitten voidaan muodostaa synteesejä esimerkiksi politiikassa, mutta niiden taso usein on aika heikko, että siinä on sitten parantamisen varaa. Näin ollen tämä filosofian ensimmäinen luonnehdinta johtaa 10 kertaa 10 eli 100-kohtaiseen typologiaan. Ja harva niitä jaksaa kaikkia harrastaa. Täytyy vain käsittää se, että filosofia on laaja kokonaisuus ja luonnonfilosofia kohdistuu siellä nyt ensin luontoon ja sitten ontologian ja epistemologian kautta kosmologiaan. No mitä sitten voidaan sanoa filosofiasta? Eihän filosofiakaan juurikaan voida määritellä kovin selkeästi. Luonnehdintoja tietysti jokainen yrittää tehdä, mutta noin oleellisesti ajatellen filosofiaa voitaisiin ajatella, että se on tietyn persoonallisuuden sosiaalisessa kontekstissa suorittamaa maailman muotojen tarkastelua ajattelun keinoin. Siis tältä ajattelijalta vaaditaan tiettyjä laatukriteereitä, että hän pitää olla persoonallisuus. Ja sitten käytännössä hän on aina tekemisissä muiden ajattelijoiden ja koulukuntien kanssa ja yhteiskuntansa kanssa, ettei siitä oikein irti päästä, mutta silti kirkkaana mielessä, tämähän on suoritusta ja toiminta, ja kirkkaana mielessä on sitten nämä kaikki kohteet, 10 kohdetta, mitä tässä on käsitelty.
Ja näin ollen voidaan puhua sekä luonnonfilosofiasta, mielenfilosofiasta ja kulttuurin filosofiasta ja sitten näistä kaikista muista filosofiasta tai niihin liittyvistä logiikoista. Sen filosofia nojaa siis ajatteluun ja siinä on sitten keinoina paitsi näitä tehtäväkokonaisuuksia ja niiden hallintaa, niin sitten ilmiselvästi tämä logiikka, mitä Aristoteles piti jo ajattelun välineenä ja sitten kategorinen jäsentäminen niin pitkälle kuin siinä on päästykin, niin se toimii sitten myöhemmän ajattelun välineenä. Sitten filosofia on varsin laaja asia ja voidaan ajatella, että hyvin pian tämä luontoa koskeva filosofointi voi muuttua luonnon tiedettä koskevaksi filosofoinniksi, mitä Viljo Martikainen aikana esitti meidän seurassakin. Tai sitten kun tähän tulee mukaan näitä ihmisen luonnosta johtuvia asioita, niin tulee esittää etiikka sitten ja ihmisen luontosuhde. No, etiikkaa voidaan aloittaa jäsentämään myöskin kategoriallisesti, jotta sitä voitaisiin sitten soveltaa tähän ihmisen luontosuhteeseen. Klassillisessa antiikissa Aristoteleen aikana eroteltiin hyveitä, joiden avulla ihminen voi tavoitella päämäärinä arvoja. Näistä esiteltiin ihan kategorisia luetteloita, jäsennettiin, että mitkä on hyveitä, ja sitten sen jälkeen hellenistisessä kulttuurissa esiteltiin myöskin idoleja sen mukaan, että millä on yhteiskunnallista relevanssia, miten pitää toimia, jotta arvot toteutuisivat laajemmin. Sitten keskiaikana keskityttiin luettelemaan ja kategorisoimaan huonoja asioita, eli paheita. Ja nyt piti välttää niitä, jotta toimittaisiin hyvin. Sitten lopulta empirismin aikana esitettiin varsin järkeenkäypä eettinen periaate, utilitarismin periaate. Sen mukaan paras toiminta tuottaa suurimman mahdollisen onnen suurimmalle määrälle tuntevia olentoja. Tämä mahtipontainen lause on syvästi kategoriallinen, koska tämä paras mahdollinen toiminta, niin siinähän on ensinnäkin paras on tällainen määrä-laatukäsite, sitten mahdollinen on modaliteetti ja sitten toiminta on kategoria, yksi tärkeimmistä kategorioista. Ja kun se on toimintaa, niin se tuottaa sitten jotain, niin se on tuottavaa. Ja suurin mahdollinen on taas kategoriakäsitteitä ja onni on sitten kärsimyksen vastakohtana kategoriallinen käsite. Ja suurin määrä tuntevia olentoja on tällainen. Tämä liittyy mielenkiintoisella tavalla siihen, että Aristoteleen oppilas Porfyrios jakoi aikanaan objektit aineellisiin tai ei, eläviin tai ei, tunteviin tai ei ja järjellisiin tai ei. Ja Aristoteles nyt takertui erikoisesti siihen järjellisyyteen ja piti ihmistä järjestä osallisena olentona. Ja sen takia hän alkoi kehittelemään tätä järjellisen ajattelun teoriaa yksityiskohdissaan. No, mikä näistä on sitten tärkeä ja voidaanko niitä jatkaa, niin se on oma ongelmansa. Ja mikä on sitten tällainen aineellisen vastakohta, onko se henkinen ja onko henkisyyttä olemassa vai jääkö se vai sinne olemattomuuteen, kun on aineellista ja ei. Mitä siellä sitten on?
Tämä kategoriallinen ajattelu tietysti saavutti huippunsa, kun rationalismin ja siis etiikassa, kun rationalismin ja empirismin vastakohtaa ja vastakkainasettelua alettiin niin sovittamaan yhteen. Silloin Kant kehitti tällaisen käsitteen kuin kategoriallinen imperatiivi rigoristisen etiikan julkilausumana. Sen mukaan pitää toimia sen maksiimin mukaan, että toimintasi takana oleva sääntö voidaan kohottaa yleiseksi laiksi. No, nämäkin ovat varsin kategoriallisia käsitteitä. Puhutaan toiminnasta, nyt Kant puhuu suoraan toiminnasta. Ja sitten tähän tulee tämä säännön ja lain idea. Nehän ovat tällaisia tärkeitä käsitteitä, jotka ihan hyvin voitaisiin kategorisoida vaikka kuinka korkeaseen asemaan, koska kaikki maailman kuvaaminenhan perustuu myöskin sille, että me pyrimme löytämään sääntöjä, jotka siinä maailmassa sitten vallitsevat. Ja järkevä maailmankuvahan perustuu siihen, että meillä on tällaisia sääntöjä. Nyt ehkä pikkusen fenomenologiaa tässä välissä. Kun filosofia sitten Kantin aikojen jälkeen alkoi kehittyä kohti modernia filosofiaa, niin siellä oli paljon tärkeitä suuntauksia, niin kuin fenomenologia tai sitten pragmatismi Amerikassa, ja molemmissa käsiteltiin kategoriaoppia. Edmund Husserl, joka oli loogikko, ymmärrettävästi halusi tietysti käsitellä myöskin kategorioita omassa teoriassaan. Ja hän sitten lähti siitä, että maailman ajattelu ja intention kohteena voidaan jakaa luontoon, kulttuuriin ja tietoisuuteen. Luonto, kulttuuri ja tietoisuus. No sitten hänen jälkeensä Rudolf Carnap loogisen empirismin piirissä lähti siitä, että maailma pitää jakaa fyysisiin objekteihin, psykologisiin objekteihin ja kulttuuriobjekteihin. Jos tämä tietoisuus liitetään nyt tähän psykologiaan, niin silloin saadaan kyllä aika lailla suoraan tämä Sir Karl Popperin kolmen maailman teoria, jossa maailma jaetaan sitten fyysiseen maailmaan, mielenmaailmaan ja kulttuurimaailmaan kutsumalla niitä maailma 1, 2 ja 3. No Suomessa sitten kun Carnap erotti arvot tosiaan omaksi kokonaisuudekseen, ja nyt sitten Husserl taas oli ajatellut niin, että kulttuuri jakautuu artefakteihin eli ihmisen tuottamiin tuotteisiin, sitten sosiaalisuuteen tai sosiaalisiin ilmiöihin ja arvoihin. Ja kun nämä arvot on tunnetusti vaikeita, niin sitten pitää nyt päättää, että onko ne alikategoria vai oikea kategoria, niin sitten Niiniluoto Suomessa, Ilkka Niiniluoto, joka meillä on käynyt paljon esitelmissä, kehitti näitä ajatuksia, joihin hän perehtyi syvällisesti, ja esitti näin, että arvoja käsitellään joko arvo-objektivismin avulla tai arvosubjektivismin avulla. Ja sehän nyt on ilman muuta tunnettu asia, mutta sovittaakseen tämän tietynlaisen konfrontaation tai ristiriidan tässä asiassa, niin hän esitti Niiniluoto siis, että
arvot voidaan esittää kulttuurisina konstruktioina. Luodaan tämmöinen konstruktivistinen arvoteoria. Ja tämähän kuulostaa varsin järkevältä. Katsotaan, mitä tässä vielä on. Tämä ihmisen ja luonnon suhde, niin se on tässä nyt ongelmana on ekologinen, esteettinen ja eettinen näkökulma. Ja sitten tämä on hallittavissa viime kädessä kategorisen etiikan avulla. Mitä nyt sitten kategorinen etiikka voi käytännössä meille sanoa, niin Kantin etiikkahan on tavallaan velvollisuusetiikkaa. Ja onko ihmisellä nyt sitten velvollisuus toimia utilitaristisesti, eli henkisesti pyrkiä onnen maksimointiin mahdollisimman monelle, tai sitten käytännöllisemmin hyötyjen tai hyödykkeiden maksimoimiseen mahdollisimman monelle. Tämähän on ratkaisematon paikka tavallaan ja johtaa ekologisiin ristiriitoihinkin tietysti varsin pian. Mutta se, mikä ihmisen velvollisuudeksi voitaisiin katsoa, on se, että hän pyrkii ainakin välttämään kärsimyksiä. Eli siis välttämään mahdollisimman suuressa määrin mahdollisimman monen tuntevan olennon kärsimyksiä. Ja tästä päästään niin sanottuun panetiikkaan, joka on tämmöinen kaiken kattava eettinen ajattelutapa. No mikäli tätä noudatetaan sitten, niin tavoitteena on ihmisen tuntemassa, hallitsemassa ja kehittämässä maailmassa, eli antropokosmuksessa, saavuttaa ekolokokulttuurinen symbioosi, eli lyhyesti symbiability-dynamiikka. Tällaista tasapainotilaahan ei voida ajatella pidettävän yllä ilman, että meillä on jatkuvasti käsillä tällaisia tiekarttoja, mitenkä tällainen symbiability-dynamiikka pidetään niin yllä, että tämä tasapainotila luonnon ja ihmisen välillä säilyy. Sehän pitää nyt sisällään ensinnäkin sen, että ekologian tasolla, että kun kaikkia yksilöitä ei voida säilyttää, niin ainakin kaikki lajit säilytetään niin, että mitään sukupuuton kuolemisia ei aiheutettaisi. Tämähän nyt on varsin laaja konsensus maailmassa kasvamassa tähän suuntaan, mutta vastustusta on tietysti edelleenkin. No sitten kun tässä liitetään luonto ja ihminen toisiinsa, niin jotta tällaista hyvää luonnon kohtelua saataisiin aikaiseksi, niin kulttuurien pitää ensin sopia omat riitansa. Eli siis muodostaa symbioosi näiden kulttuureiden välille. Ja se on, kuten tunnettua, varsin vaikeata. Nythän tässä on mielenkiintoisia historiallisia taustoja sikäli, että kyllähän Aristoteleskin kehitti sitten kategoriateoriaa yhdessä etiikan kanssa, ja hänen eräs periaatteensa oli se, että ihmisten kärsimysten välttäminen on suunnilleen sama kuin heidän auttamisensa, ja voidakseen auttaa muita ihmisen on ensin huolehdittava itsestään, eli tässä on tämmöisen altruismin ja egoismin välinen tasapaino saavutettava. Sitten Leibniz, josta tässä nyt ei ole vielä puhuttu sen kummemmin, niin tietysti kehitti kategorista ajattelua siltä osin, että hän korosti näitä kategorioiden välisiä asioita, eli kaikilla asioilla on välimuotonsa. Se oli Leibnizille tyypillistä ajattelua. Ja sitten hän oli diplomaattina suuri rauhanrakentaja ja luonnosteli tämmöistä universaalia kielijärjestelmiä, jotka auttaisivat ihmisten kanssakäymisessä. No sellainenhan voisi perustua sitten syvälliselle kategorialliselle ajattelulle ja sen kehittämiselle.
No sitten kolmantena asiana Immanuel Kanthan kehitti sitten kategoriaoppinsa ja puhtaan järjen kritiikkinsä jälkeen käytännöllisen järjen kritiikin, arvostelukritiikin ja sitten eettiset teoriansa. Ja sitten sen jälkeen kirjoitti näitä katsauksia sodasta ja rauhasta. Eli oli tällainen rauhanaatteen suuri pioneeri maailmassa. No mitä tämä kaikki nyt sitten voisi merkitä tällaiseen kategorialliseen ajatteluun, jonka me näemme siis muodostuvan siitä, että ajattelu, kielenkäyttö ja toiminta muodostavat tämmöisen kokonaisuuden, jota sitten kategoriat jäsentävät. Silloin kategoria-ajattelu olisi silloin se, joka yhdistää inhimillisen ajattelun alkujuuret luoden perustan kaikelle yhteisymmärrykselle, unifikaatiolle ja konsilienssille. No, nämä viime mainitut tulee käsin, että tässä kun alussa mainitsimme sen, että miten tiede pitää kategorisoida ja nähdä yhtenä projektina. Niin konsilienssia merkitsee juuri sitä, että tieteessä saavutetaan tällainen yhtenäisyys teoria ja erikoistapauksena sitten fysiikan yhtenäisteoria, joka merkitsisi kvanttifysiikan ja suhteellisuusteorian yhdistämistä, joka toistaiseksi on jäänyt haaveeksi. Tätä konsilienssiahan on Eki, joka täällä katsomossa istuu, niin tutkinut paljon ja puhuukin näistä asioista silloin aikanaan, kun hänellä oli esitelmä täällä. Konsilienssi lähtee sieltä pienistä rakenteista, niin kuin geeneistä, Joo. kehittämään kulttuuria. Se on mielenkiintoinen. Niin, sitähän on semmoisia meemiteorioita ollutkin. Että jossakin väitöstilaisuudessakin joku innostui esittelemään, että meinasi jo karata vähän käsistä, mutta kuitenkin niin meemeistäkin puhutaan. Olisiko tässä nyt sitten jotain kysymyksiä? Kyllähän minulla sitten muitakin juttuja vielä on. Mitäs kello nyt on 1:15 kohta? Unifikaatio tulee esille näissä päättelykoneissa, logiikassa, Joo. symbolisessa tekoälyssä. Se on siinä keskeinen asia. Siinä joka ikinen rakenne tavallaan on päättelykone itsessään. Joo, mielenkiintoista. Vakiokin on, sillä tehdään unifikaatio, että onko ykkönen vai eikö sitä ole ykkönen. Ja jos joku muuttuja X ei olekaan se, mitä haluttiin, niin sitten peräytetään ja haetaan seuraavan muuttuja-arvo ja näin. No, joo. Se on kategoriateoriaa pienessä. Kyllä, joo, se on väärimmäinen muoto kategorisoinnista, että on kaksiarvoinen juttu. Tuo Pöösen esitti aikanaan sitä, että peruskategoriat johdettaisiin luvusta 1, 2 ja 3, mutta niistä tuli niin hassuja sanoja englannin kielessä, että se kuoli omaan mahdottomuutensa. Suomi on ilmaisuvoimaisempi ehkä tässäkin asiassa. Mutta kuitenkin nuo perusjaot on kaikkialla mukana. Ja se on nyt sitten ihme, että kun yhteen osaan ei oikein voi jakaa, se ei ole jakamista, niin sitten ensimmäinen, mikä toimii, on 2. Ja sen jälkeen kaikki muut jaot ja jakojen hierarkiat voidaan palauttaa tähän 2-jakoiseen. Porrastettuun 2-jakoiseen jakoon. Ja se on sitten informaation mittaamista liittyy siihen. Ja todennäköisyydet toisaalta. No, ja sisällön käsitehän on taas aika lähellä informaation käsitettä, että sisältö syntyy silloin, kun sisältö avataan ja jaetaan. Ja tämä kaikki liittyy sitten muodon käsitteeseen form, joka oli Aristoteella tämmöinen varakategoria niin, että kun substansseista oli vähän vaikea puhua syvällisesti, niin hän halusi puhua melko realistisesti muodoista, kun Platon seikkaili tuolla ideoiden maailmassa. Hänelle muodostui tämmöinen aineellisen maailman ja muotojen maailman pari, jota vuorovaikuttamalla sitten tutkimalla edettiin tällä tavalla eteenpäin. Kysymyksiä siellä? Joo, mulla oli semmoinen kommentti. Tämä oli, kiitos Tarkko, hieno yhteenveto, läpikäynti siitä, mitä kategorioilla on tarkoitettu ja luokitteluilla. Mutta mä palaisin tuohon
luonnontieteeseen ja kun olen Kyllä. patologinen empiristi, niin haluaisin kysyä sinun näkemystäsi seuraavasta ajattelusta. Että meillä on tieteessä ainakin kolmenlaisia tapoja luokitella. Yksi on tämä kuuluisa Linneen tapa, jossa luodaan lajeja, mutta sehän on sillä tavalla problemaattinen juttu, että jos meillä on joku eliöpopulaatio ja se jakautuu jonkun luonnonmullistuksen seurauksena kahtia ja ne kaksi osaa sitten alkavat kehittyä eri olosuhteissa erilaisiksi, niin missä vaiheessa niistä tulee mahdollisesti eri lajeja, ettei ole sellaista yhtä hetkeä, jolloin me voitaisiin niin kokeellisesti sanoa, että nyt meillä on kaksi eri lajia. Ja tällä hetkellä esimerkiksi keskustellaan siitä, että kukahan on mahtanut keksiä, että neandertalin ihmiset ovat eri laji kuin me. Ovatko? Joo, se luin juuri artikkeli. Eikö ne voi lisääntyä keskenään Cro-Magnon-ihmisiä Joo, se ei taida oikein käytännössä? toimia, että siinä on semmoinen välivaihe. Eli meillä on tällainen tapa luokitella asioita, että ne ovat niin kuin tilastollisia luokkia, että suurin piirtein erilaisia. Joo. Sitten meillä on tämmöinen niin kuin absoluuttinen luokittelu, niin kuin nämä alkuaineet, että vety- ja heliumatomit, ne ovat aina erilaisia ja kaikki vetyatomit ovat samanlaisia keskenään ja niin poispäin. Ja siinä meillä ei ole mitään epäselvää, että vety ja helium ovat eri alkuaineita. Joo. Niin, mitäs mieltä nämä filosofit mahtaisi olla tämmöisestä tarkastelusta, että nämä itse asiassa kategoriat ja luokittelut ovat niin kuin erilaisia kuin ajattelee. Avainkysymyksiä. Nythän Aristoteles ja hänen oppilaansa jo tunnistivat tämän linneemäisen luokittelun, jota he edelsivät, niin sen vaikeudet sitten edetä puumaisesti ja systemaattisesti tai puolihilaamaisesti, vaan alettiin tajuta, että voi olla useita erilaisia jäsennystapoja samaa asiaryhmää kohti. Ja Leibniz juuri painiskeli näiden ongelmien kanssa, että mitä on nämä välimuodot. Nyt on mielenkiintoisia välimuotoja, on juuri se, että milloin kuolleesta aineesta siirrytään elämään. Sehän on yksi tieteen suuria ongelmia. Ja miten sitten elämissä kehittyy niin korkeata tunnetasoa, että syntyy mielikkeitä, ajatuksia ja järkeä lopulta. Niin nyt sitten tilastotieteessähän on tietysti tällaisia menetelmiä, sehän on hyvin tällaista luokittelevaa ja sitten korjataan niitä luokkia tavallaan ja välimuotoja, niin kyllähän tähän tietysti tiedemiehet on yrittänyt keksiä keinoja, mutta intuitiohan siinä on aika pitkälle sitten se, joka täytyy hyväksyä. Nythän kategorisia järjestelmien rinnalla on tämmöisiä aksioomajärjestelmiä, jotka koskevat propositioita, kun kategoriat lähinnä käsitteitä, niin siellä sitten on muutamia perusaksioomia, joista voidaan mukaan johtaa kaikki propositiot. Nyt tästähän oli puhetta, että nyt on tällaisia käsityksiä, että tarpeeksi mutkikkaissa systeemeissä niin ei tätä johtamista voida suorittaa aksioomista käsin, vaan on intuitiivisia totuuksia. Samalla lailla näissä kategorioissa, kun vaikka siis on hyötyä meille, kun toiset on niitä tehnyt, niin ainahan siinä jää tämä pelivara tavallaan, intuitiovara. Ja tuohan Husserlkin puhuu yksiköstä mieluummin, ei puhu ainoastaan yksilöistä, vaan yksiköistä. Ja se on aika mielenkiintoista, kun hänellä on näitä ontologisia kategorioita, niin hän puhuu objekteista eikä substanssista varmuuden vuoksi. Ja sitten asioiden tiloista, state of affair, mikä mulla oli se maailman tilanteen analysointi. Ja sitten hänellä on tämä unit, joka on siis tavallaan on helpompi määritellä yksikkö kuin yksilö. Yksilöhän voi olla vaikka kuinka moni, mutta aina täytyy lisätä tietoa ja aina se pakenee se yksilö. Mutta kun rationalisoidaan, niin tehdään joku yksikkö, jota sitten käsitellään tieteessä. Ja nyt kaikessa tämmöisessä niin kuin kirjastotieteessä ja muissa, kun on näitä tiedonhakujärjestelmiä, niin nehän on kaikki tämmöisiä niin kuin poikkileikattuja tavallaan yksiköitä. Ja se on tavallaan rationaalisen ajattelun
järkevyyttä, että se luopuu liiallisuuksista. Mutta näitähän jää tavattoman mielenkiintoisia kysymyksiä sitten näiden luokkien välillä ja sitten on siamilainen kaksonen, että mitenkä se jaetaan sitten kahtia. No sydämiä osataan siirtää ja elimiä siirtää, mutta kyllähän eläimet on aika holistisia kokonaisuuksia, että se yksilöinti on ihan. Herman Friedmanilla oli tästä sellainen teoria, että on kahdenlaisia systeemeitä. On ekstensiivisiä systeemeitä, joissa tämä jako on selvä. Niin kuin kreikkalaisessa temppelissä tiedetään, mistä marmorilohkoista se on tehty. Mutta sitten on intensiivisiä systeemeitä, joita ihminen mielessään suorittaa sen jaon. Ja nyt barokkikirkko on hyvä esimerkki tästä. Kukaan ei voi sanoa, että missä se olentojen raja kulkee, kun siellä pienet enkelit lentelee seinillä. Taidehistoriassa tätä on käsitelty. No sitten tämä kategorioiden sekavuus, niin kuin meillähän on Aristoteleen ajatteluhan on edeltää tieteellistä realismia, tarjoaa siihen paljon kytkentöjä ja sen mukaan on olemassa ulkomaailma, ihmisestä riippumaton ulkomaailma sitten myöhemmän tulkinnan mukaan ja vielä kriittisessä tieteellisessä realismissa sitä totuutta voidaan lähestyä, saavuttaa tarkempia kuvauksia tai sitten siinä mielessä oikeellisempia kuvauksia, että ne pitää kuitenkin paikkansa. Ja nyt sitten taiteen puolella taas ajattelu on tällaista kategorioita rikkovaa. Taiteilijat yrittää aina tehdä jonkun kahden kategorian väliin sen teoksensa saadakseen huomiota osakseen. Esimerkiksi ihan yksinkertainen esimerkki, niin Reima Pietilä aikana Suvikummun teki Tapiola normaalitalojen viereen semmoisen talon, joka on ensin rivitalo ja pienkerrostalo ja sitten kerrostalo ja lopulta tornitalo ja on hyvin villi. Mutta sitten hän teki siitä väreistä, otti värit siitä luonnosta, niin se pysyy kasassa se homma kuitenkin. Se on hyvin harmoninen. Mutta jos se olisi vau-arkkitehtuuri, näitä värejä, niin sehän on aivan hirveän sekaisinkin. Ja Reima Pietilä sitten kerran tuli sieltä arkkitehtiosaston rappusia alas siihen pihalle ja oltiin menossa Dipoliin päin, niin se sanoi, että niin tarkkaan, mä olen taas kiinnostunut parametrisestä arkkitehtuurista. Hän teki Mäntyniemen, että siinä on muunnellaan näitä leikkauksen mittoja, niitä loputon määrä niitä erilaisia leikkauksia siinä Mäntyniemessä. Mutta tavallisessa talossa on ihan muutama vaan. Ja aika jännää sikäli, että se parametrisointi oli siinä Dipolissa jo alulla ja Alvar Aalto oli siellä tuomarina ja ymmärsi sitten sen työn hienouden ja se sai sen Pekan palkinnon. Ja Alvar Aalto oli itse miettinyt tätä parametrista standardisointia, elastista standardisointia, että millään ei ole niin kuin selviä rajoja, vaan kaikki liukuu. Ja se oli hieno keksintö Suomessa aikana. No tämä näin lyhyesti näistä kategorioiden välimuodosta. Onko lisäkysymyksiä? Joo, sitten on se kolmas vielä se, että joskus tiede edistyy sillä tavalla, että huomataan, että pitää kategorioista luopua. Hyvä esimerkki mielestäni on tämä avaruus ja aika, Joo. koska nehän meidän arkijärjen mukaan ovat niin kuin eri asioita, selvästi niin kuin eri kategorioita, niin kuin tuossa jossain kohdassa totesitkin, että on filosofiassa tarkasteltu. Mutta siinä vaiheessa, kun oivallettiin, että ne kytkeytyy ihan perustavalla tavalla toisiinsa, niin päästiin eteenpäin sitten mekaniikassa tähän suhteellisuusteoriaan. Et joskus tarvitaan tämmöistä irtiottoa, ei pelkästään taiteessa, vaan myös tieteessä. No joo, sitähän meillä oli tarkoitus puhuakin, ja tämä on hyvä esimerkkikysymys sikäli, että tuo avaruus ja aika on tämmöisiä, on tavallaan niin kuin kategoriat, jotka on aina välttämättömiä, mutta mikä sitten on riittävää, niin se on eri asia. Että mehän voidaan luetella vain muutama kategoria, tarvitaan muita, mutta sitten näitä sekamuotoja tarvitaan. Ja minulle avaruus ja aika muodostaa tietysti, kun olen oppinut, niin muilta sen, niin se on niin kuin yksi asia, mutta mulle on toiminta-avaruus aika muodostaa vielä tämmöisen kolmikon, jossa se avaruus on kuitenkin se keskeisin jäsentävä asia. Ja sitten kun aika otetaan tähän mukaan, niin avaruus voidaan ymmärtää muunnosten avaruutena ja funktioavaruutena.
No sitten tapahtuma-avaruutena ja lopulta sitten se on niin kuin passiivisempi muoto, mutta sitten toiminta-avaruus, jossa ihminen on mukana, on niin kuin vielä rikkaampi asia. Ja sitten toiminta, aika-avaruus, niin se on tämmöinen kategoriallinen hullunmylly, vähän niin kuin ajattelu, kieli ja toimintakin. Niin nämä kategoriat pitää ajatella toistensa läpi ja sotkea yhteen. Ja siihen tietysti systeemiajattelu tarjoaa hyviä lähtökohtia luonnostaan, koska siinähän käsitellään aina asioita tällaisina vuorovaikutussuhteina tai muina suhteina ja suhteessa ympäristöön. Mutta se on nyt aina sitten se ongelma, että miten me sen ympäristön osaamme ylipäänsä mistään rajata irti. No nyt sitten tämä kategoriaalisen ajattelun sukeutuminen luonnontieteisiin on täysin selvää, että näitä kaikkia kategorioitahan siellä kyllä tarvitaan ja voidaan pitkäänkin pohtia ja määritellä niitä niin kuin luonnontieteiden kannalta hyvin. Mutta nyt kun tuli tämä uusi alkuräjähdysteoria, siis suhteellisuusteorian jälkeen, niin siinähän joudutaan uuteen tilanteeseen, että absoluuttinen aika ja absoluuttinen avaruus, joka Kantille olivat tämmöisiä ihmismielen tuotteita, niin ne on nyt kiistetty siinä mielessä, että aika alkaa tietyllä hetkellä ja muistuttaa kyllä aikaa sikäli, että siinä on menneisyys, nykyisyys ja tulevaisuus, mutta se menneisyys ei jatkukaan loputtomiin, vaan alkaa tietyllä hetkellä. Ja sitten avaruus on taas tällainen, joka alkaa laajenemalla ja laajenee ja sitten on substantiaalista sikäli, että siellä on ainetta ja energiaa, joka on joko pakkautunut kaikki yhteen tai sitten laajenee loputtomiin. No sitten tähän liittyy entropian kasvu ja kaikki sitten, mikä on mahdollista ja luonnonlakien rikkominen ja säilyminen siinä. Ja ainoastaan nyt sitten rikota kategorioita, vaan myöskin luonnonlakeja. Eli siis alkuräjähdyksen alussa luonnonlait eivät voineet olla voimassa, kun laajeneminen oli tavattoman nopeata. Jossain vaiheessa se sitten maltistui, mutta sitten myöhemmin taas, kun se rupesi kiihtymään, niin kun se kiihtymistä jatkuu tarpeeksi pitkälle, niin se menee mahdottomuuksiin. Ja nyt puhutaan jo kolminkertaisesta valonnopeudesta. Niin silloinhan sieltä rajalta ei tule tänne keskukseen enää mitään valoa siinä mielessä, että jotain tietoa tulisi sieltä, eikä sieltä voi lähteä minnekään, kun siellä ei mitään ole. Eikä voi paeta enää sitä kolminkertaista valonnopeuttakaan tämmöisen valtamiesjärjen mukaan. Eli nyt tämä uusi luonnontiede on haastanut kyllä kaiken kategoriaalisen ajattelun. Mutta kategoriaalinen ajattelu voi myöskin haastaa luonnontieteen siinä mielessä, että kategorioiden avulla voidaan esittää loputtomasti järkevältä kuuluvia kysymyksiä, joihin on hyvin vaikea vastata, tai ainakin se edellyttäisi hyvin pitkiä keskusteluja, mielenkiintoisia keskusteluja. Oliko tähän vielä jotain muuta? Niin, täsmentäisin vielä tätä Immanuel Kantia. Hän keksi tämän käsitteellisen ajattelun a priori. Joo. Sitä ei tässä tullut mainittua, että kun me luodaan joku käsite, esimerkiksi olio, niin me voidaan se olion perusteella luoda lisää. Esimerkiksi tämä informaatioteknologia on kehittynyt oliomaiseksi ja koko meidän nykykulttuuri IT on perustunut oliopohjaan. Ja se pohja on Immanuel Kantilta mielestäni lähtöisin. Joo, no tämä oli tärkeä kysymys. Nythän ne kategoriat oli Kantille tavallaan categories of objects of possible cognition, eikä of the things itself, eli asioita itsessään. Ja sitten tämä a priori ja a posteriori liittyy tähän ajan siirtymään, että on mennyt nykyinen ja tuleva, niin nyt mulla se experience-kokemus, niin se experience-kategoria viittaa havaintoon ja a posteriori momenttiin. Ja sitten tämä tilannekuvaus taas a priori, että me joudumme etukäteen päättämään, mikä se maailman tilanne olisi, tietämättä mikä se on. Ja tähän perustuu koko ihmisen elämä, tähän kokemiseen ja situaation väliseen vuorotteluun. Ja sen takia fenomenologia on niin tärkeä filosofia, että se on vasta tulolla. Olisiko vielä muuta?
Nyt tästä kantista voitaisiin vielä jatkaa sen verran, että ymmärrettäisiin tätä kokonaisuutta, niin kantille kategoriat olivat ymmärryksen kategorioita. Ja tässä mielessä niin kuin liittyvät tähän erotteluun oli jo sinänsä ja ilmiöt. Tapahtumathan on havaittuja tai koettuja ilmiöitä. Tai ilmiöt on siis koettuja tai havaittuja tapahtumia, sanoinko mä äsken väärin. Ja sitten ihminen voi jotain tietää vain tästä, mitä hän kokee, mutta ei sitä viimeistä todellisuutta. Ja nyt Kant puhuu siis ymmärryksen kategorioista. Näin, että luonnon järjestys ja siinä vaikuttavat kausaaliset välttämättömyydet ovat mielen tuotteita, jotka syntyvät siis mielen vuorovaikutuksessa mielen ulkopuolella oleviin asioihin, olioihin sinänsä. No, tämä nyt on ihan tätä peruskoulufilosofiaa, mutta tämä on hyvin selventävä asia, koska yksinkertaisia ne asiat kuitenkin olisi tarkoitus olla. Ja nämähän on kategoriallisia termejä sitten kaikkien, mitä hän tässäkin latelee, että vaikuttavat on vaikutussuhde ja sitten kausaalisuhde, kausaalinen välttämättömyys on modaliteetti. Ja sitten mielihän on tietysti tällainen jäsenyksen perusasia ja tuote, että mieli toimii, kun sillä on tuotteita. Ja sitten syntyvät mielen vuorovaikutuksesta mielen ulkopuolella oleviin asioihin. Ja sitten maailman tai luonto on siellä, missä se onkin. Ja nyt tämä vuorovaikutus on hirveän tärkeä, koska ihminenhän näkee asiat niin, että on olemassa objektiivisia tapahtumia. Niin hän ajattelee. Mutta kun hän toimii, niin hän on koko ajan vuorovaikutuksessa tämän objektiivisen ajatelun äärimmilleen abstrahoidun todellisuuden kanssa. Että tapahtumat aiheuttaa semmoisia reaktioita, aiheuttaa minun elämäni asioita ja minä voin sitten reagoida niihin ja yrittää vaikuttaa tapahtumiin. Ja tästä tulee melko monimutkainen juttu, elämänikäinen juttu, kun on syntynyt ensin. Että näin tässä mielessä tämä elämänfilosofia tässä joudutaan ja kyllähän Aristoteleskin sivusi elämänfilosofiaa siinä mielessä, että hän näki tämän aktion ja passion, mikä on kiinalaisen filosofian perusajattelu ja sitten passion toisessa merkityksessä oli kärsimys ja sen vastakohta onni tai hyvinvointi, niin se on taas intialaisen filosofian perusasioita. Että kun tätä kategoriateoriaa vähän peuhaa, niin sitä on kohta naimisessa koko maailman filosofian kanssa ja filosofian historian kanssa tietysti. No tämä nyt siinä mielessä vain, että lyhyt katsaus oli tarkoitus herättää ihmisten mielenkiintoa kategorioita kohtaan. Joo, kiitos.